10 vuoden vanhana tuli sitten, että se alkoi kiinnostamaan. Sitä ennen ei niinkään autossa istuminen, vaan se jotenkin iski sitten. Koulut tietysti, peruskoulut käytiin mihin käytiin, vaan kaikki vapaa-aika sitten. Lähdettiin joko isän tai hänen kuljettajan mukaan. Siellä kyllä näki kaikki ja kuuli kaikki, että onko se korkeakoulu tuon puuan jo ollut silloin aikana. No isä varmasti oli viljelijä ja autoilija ja moni toimi yrittäjä, jos sanotaan. Että sieltä isä sitten kahtoi vissiin autopuolen omakseen ja lähti sitä kehittämään. Että 56 aloitti ja meni naimisiin samaan aikaan. Ja ensimmäinen sisko 58, seuraava 61 ja minä olen 64 ja Iltatähti on 74 tullut, että meitä on 4 on tässä. Ja isä oli puuautoilija ja sitten turveyrittäjä ja aina teki jotain. Ja se yrittäminen ei tietysti ollut sitä kullanvuolentaa siihen aikaan, että sitä piti olla monta jalkaa siinä. Että senkin muistan, kun talvisavotot oli, ne osa miehistä lähti, että niillä oli joku vanha linja-auto tai joku asuntovaunu. Vaikka ne ei olisi ollut kuin 20-30 kilometrin päästä kotua, ne veivät sinne kämpään ja ne viikot oli sieltä. Ehkä ei ollut niin paljon henkilöautoja ja pakettiautoja kuljettiin, eikä ne kulkenutkaan. Ne asuu siellä viikot siellä Savotalla ja sieltä ajoivat. Sanottiin, että taksat oli varmasti hyvät, silloin oli, mutta ei ollut työtä, ei ollut. Se oli se työn puute sitten, että tiukkaa se oli silloinkin se elämä. Ja itselle oli tärkeää joku tuommoinen paksu kirja, jossa oli auton kuvia, yrittäjän kuvia ja eri puolilta Suomelta, niin voi että sitä on monesti luettu sitä kirjaa ja katsottu, että tuollakin. Autoja opin näkemään pihassa, makirus, teotsi oli kova sana sen alla, jotta mutteria pyöri, en tiedä oliko tarpeen, mutta kahtelin mallia isästä, että tuota pitää tehdä ja korjata. Että se oli varmasti yksi parhaimmista autosta ja se isä sanoi jälkeenpäin, että hän ajoi 1,5 vuotta ja alkoi sitten vasta kyselemään, että missähän tämä huoletaan tämä auto, että se kyllä pelasi niin kuin junan vessa, että varmasti teki tulosta tuommoisella autolla. 2 muistaakseni oli näitä makiruksia, että saksalainen laatupeli. Ensimmäiset täysperävaunut tuli silloin 70-luvun alussa ja näki kun ne opetteli, se oli uutta kaikille. Äkkiä niistä kehittyi sitten, että ne pärjäsi siellä. Oli ja ne lyhyempiä ne autot. Se jäi mieleen, että isä melko äkkiä 72-3 vaihtoi telikärry. Se oli harvinaista. Se sanoi vaan, että se pysyi paremmin pystyssä, että ei ollut jatkuvasti nuri, että ne oli melko levottomia ne 2-akseliset kärryt siihen aikaan, että niitä oli vähän väliä nuri jossain. Että se oli raskaampi ja sai pienemmän kuorman, mutta se oli huolottomampi vettää sillä, että se tykkäsi siitä. Ja kollegat ei kaikki ihan tykännyt siitä, että mennään vehkeitä kehittämään. Sille ei ollut maailma valmis. Se aina mietti sitä. Varmasti suuri osa turhaa, mutta aina jotta yritti kehittää. Peruskoulun jälkeen, että minä että lähden ammattikouluun, vai se höyläpenkin viilaaminen ensimmäisen puolen vuoden aikana, minä että on mulla tässä muutakin hommaamista kuin täällä viilapenkin suojusta hioa, että isällä oli traktoreita siihen aikaan, pääsin niitä ajamaan ja auton mukana oli jatkuvasti, että ei sen puolen kouluja olisi kannattanut käydä. Ensin oltiin isän mukana ja seurattiin sen tekemiset totta kai, tai sen kuljettajaa ja miten se tekee ja silmä kovana ja saatiin käydä nosturissa muutama koura lastaamassa aluksi, kipinä herätettiin siitä ja se ensin pelotti mennä nosturiin, se oli korkealla ja hutera jakkara ja lähti ajamaan, niin mies jäi kettinkin ja panemaan kiinni niin kuorman päälle karikoista ja mehtäautotie osuuden. Tultiin sitten alas sieltä, pysyttiin mukana ja saatiin sijoittua kuorma, niin päästiin auton koppeihin sitten. Että se piti vain tietää, että pysyy kyyvissä, että siellä ei ollut vaihtoehtoa. Se piti luottaa itse ja pitää kiinni sillä mielellä, että ei sieltä voinut tipahtaa. Ei nykyaikana, ei voisi kuvitella, että jättää omaa poikaa sinne kuorman päälle ja lähtee ajelemaan, että kettingit kiinni.
Ensimmäisiä kuormia pääsin itse hakemaan. Ehkä oli henkilöautokortti ja sitä mentiin mehtään ja tehtiin kuorma ja tultiin muutama, ehkä jätimäkkeenkin siellä ja että päästiin irti eikä mitään rikkiä. Isä tuli sitä hakemaan tien varresta sitten, niin sanottu laillisesti tehtiin tuohon asti. Niin teki kaikki muutkin siihen aikaan. Jotka halusi oppia, niin tuolla ne tehtiin. Mä olin kortin saanut 80-luvun puolta väliä, oisko ollut. Sillä oli tuommoinen jyrysisu ja nosturiauto, kippiauto ja sitten se hoksasi, että hän tekee siitä rattoria. Sitä katseltiin vähän ihmeissä ja niin se teki. Se hommasi isommat rattaat, lyhenti alusta ja turvesuolessa sen vei kärrynvettoon. Että riskirattori, 160 hevosvoimainen siihen aikaan, ei niitä paljon ollut. Uusi auto oli ja pultokki, se tuntui, että se oli silloin kova sana ja tunsi sitä, että nyt sitä ollaan niin kuin, ja oltiinkin varmasti, päästiin minne haluttiin ja osattiin ajaa sillä, oltiin rämänpäisiä, mutta tuolla saatiin ne kuormat liikkeelle ja ehkä kokeiltiinkin. Isä jäi turvepuolelle ja minä siirryin 90-luvun alussa puupuolelle. Sitten ostin isältä autot ja siihen aikaan vaan sattui sitten, että tarveharkinta päättyi. Piti itsellä tietää se, millä ajetaan, ei ollut enää valtakunnallisia taksoja. Että se vähän sotki näitä kaverussuhteita sitten, että minusta se oli välttämätöntä, että se loppui se tarveharkinta, että ei kukaan voi säädellä, että kuka laittaa ja saako laittaa autoja. Että se oli näin jälkeenpäin ajatettua ihan väärin, että joku sanoo, että sinä saat laittaa autoja, sinä et saa laittaa autoa. Se kehitys loppui siihen sitten. Metsähallitukseen tuli paikkoja auki ja ensimmäisenä vuotena ei tärpännyt, toisena tärppäsi. Ehkä kieltämättä oli halavi silloin ja kun sain töitä, että ei sille kannata retostella, mutta sitten kun sai tehdä töitä ja sitä oli niin mielimäärin, että sitä sai vain tehdä töitä, niin se tuntui mahtavalta, että ei loppunut työt, että tämä on itsestä kiinni. Ja silloin oli kyllä ympäripyöreitä päiviä ja oli se into tehdä töitä kova. Vaimo on ollut kirjanpito koko ajan pitänyt ja on talouspäällikkö, niin se on niin helppoa oli se vetäminen, että kaikki meni, ei tarvitse itse siihen puoleen niin paljon, että se hoiti kirjanpitopuoleen. Sitten poika syntyi samaan aikaan, kun aloitin ja se on seurannut sitä 93 vuodesta asti ja nyt se on parikymppisenä ollut ja aikaisemminkin jo mukana ja ajaa nyt täysin. Ja jotenkin aina itsestäkin tuntuu, että vielä tässä oma sanansa on sanottavaa näissä. Mukava kehitellä vähän ajatuksia, vehkeitä. On tullut pitkiä siirtoautoja, sorastusvehkeitä. Niissä on, miten saadaan puu liikkeelle, että ei tarvitse koko kylää herätellä. No se ehkä eniten antaa voimaa, kun aina sanotaan, että muut sanoo, että tuo ei kyllä onnista. Niin se että antaa sitä perskele, että kyllä tämä tästä vielä jotenkin onnistuu. En tiedä, miten ne kahtelee, että tuommoisia urpoja ne on ollut aikana, että me tehdään ihan eri lailla. Niin varmasti pitää tehdäkin se, että vaikka se oli sitä aikaa ja me mentiin näillä ja suhteellisen suoraan on pystynyt katsomaan kavereita silmiin ja muita ihmisiä, että kovalla työllä kyllä.